No niin, tällä kertaa kuvataan sitten tämmönen kalustoesittelyvideo, eli tällaista oli toivottu meiltä, niin lähdetään nyt tuosta mönkiästä liikkeelle, eli Polariksen 570 mönkkäriä. Siinä hydraulipumppu vaihtui vesipumpun paikalle, Jyväskylähän on noita suunnitellut noita järjestelmiä ja onko valmiina pakettilla tullut meille uutena. Ja siinä on sitten Avesta rullaverolla oleva hydraulikärri perässä ja kärrissä siirrettävä teli ja tosiaan Avestan nosturi ja perinteinen toi monivipunen hydraulikaohjaus siihen nosturille. Tää on tällainen meidän niin sanottu, kun käydään jotain ensiharvennusta tekemässä ja muuta, niin tällä saa ajeltua puut sitten pois ja vähän huonommastakin paikasta. Niin noita suopalstoja tässä on muutamassa kohtaa ollut. Niin tää menee vielä suola, mihin traktori uppoo, niin tällä vielä pääsee hyvin siinäkin. Tommonen peli nyt ekana. Katsotaan sitten seuraavia. Tässä olisi sitten meidän avantit. Ne on monella videolla jo näkynytkin. Ja tosiaan 530 avantit on uudempi ja pienempi, mikä meillä on nyt reilun vuoden päivät ollut. Ja se on nyt jo myyty. Se on niin sanottuna lainakoneena nyt itsellä lainassa sitten tässä ja vaihtuu 860 avanttiin reilu kuukauden päästä ja ruohonleikkuu varustuksessa tällä hetkellä. Ja tosiaan LX-ohjaamolla oleva kone ja se avantti niin sanottu vanhoista ohjaamoista mallista, nyt ne uudistui GT-malli korvas nämä perinteiset ohjaamot, niin tämä oli se halvemmalla ohjaamolla oleva. Ja tuossa taustalla on meidän vanha 640. Se on sillä DLX-ohjaamolla, eli paremmalla ohjaamolla kangaspenkkinen ilmastointinen päivineen. Se on jo vanha kone, se on 13 vuosimalli, se on meillä 19 vuodesta asti ollut, eli ensimmäinen avantti, mitä meillä on ollut ja käytettynä ostettu silloin Ylöjärven tehtaalta. Ja tällä hetkellä 4300 tuntia jo siinä mittarissa. Ja pyörittäjällä ja trukkisorkilla varustettuna, niin kuin yleensäkin melkein aina noissa klapien lastauksissa ja siirroissa käytetään. 640 meillä vielä jatkaa palveluksessa ja sitä ei kyllä tule myyntiinkään missään vaiheessa toivon mukaan, että se olisi tarkoitus pitää itsellä loppuun asti. Ja se on alvittomana ostettu, eli kun se on meillä kuitenkin ollut alvi, niin se käytössä sitten joutuu alvit myydessä maksamaan, niin tulee aika kalliiksi, jos se menee myymään. Pidetään se itsellä ja se on kyllä paras kone ja tykätyy, mitä meidän kuskit on sillä ajanut. Siinä olisi sitten Nokan mettäkärri pötköttelemässä, että se on meidän pääasiallinen puutavara jo kärry. Ne kolmosen havukuitu oli kahta nippua saa ajettua ja sitten 6-metrinen menee vielä yhdessä osassa kyytiin. Malli on Nokka 109 ja se on siitä jatkettu metrin jatko tonne runkoon, niin saatu puuspalkkiseksi. Toyota Dyna kippilavalla ja 4 mutin kippilava siinä. Ihan näppärä tommonen pakettiautokortilla ajeltava kotiin. Se hoitaa meillä nämä pienemmät keikat 1-4 mattia menee siihen. Mahtuu kippaamaan aika hyvin autokatoksikin sen verran matala tuo korkeudeltaan. Sitten traktorikalusto, kaikki kolmikko siinä niin kerralla näytillä samassa kuvassa. Ja ensimmäisenä toi ukin vanha Viatti 690 DT Vikene tukkuormaajalla ja Velsan viljakärrillä. Ja sitten olisi toi Junkkari hakkurilla varustettu T190 Valtra. Siinä tosiaan keväällä tullut Keslan kuormaa ja 8,5 metrin ulottumalla. Ja se on niinku viimeisin hankinta, että T-Valtra nyt on hakkuri eteen. Sitten olisi tietysti meidän perusvarma 6600, mikä on nyt harkinnassa, jos se lähtisi ensi viikolla myyntiin tossa, että käyttöaste jäänyt suht suppeeksi nykyisellään, niin kannattaako sitä sitten pihassa seisottaa, kun tuo tieläinen hoitaa melkein kaikki hommat. Että lähinnä ollut tässä kentällä puutavaramätössä viime viikkoina ja tai sanotaan viime kuukausina jo, että hyvin vähäistä ollut käyttömäärä, niin jos se vaikka heitettäisiin eteenpäin myyntiin. Niin sitten olisi Respon 2700 tavarakuljetusperäkärri 4,5 metrin lavalla ja 2200 kilon kantavuudella. Se on sitten semmoinen, millä avantteja tulee kuljeteltua. Nyt tosi se uusin 860 avantti kun vaihtui, niin se ei enää kärrikyville mene. Siihen pitää ottaa sitten joku raskaampi kuljetuskalusto. Tämä on hyvin pelauttaa kärri, kyllä ei ole voitteita ollut.
15 vuonna ostettu meille. Siinä taas Wortin 4600, se on myynnissä tällä hetkellä. Se oli tuossa hakkipilkelapin koneessa pyörittelemässä ja sitten perunan nostohommia ja mitään muuta sillä pienempää askaretta tehty. Se joutas nyt tosiaan seuraavalle omistajalle sitten, että meillä on kuitenkin noita raktoreita sen verran pihassa, että lapikoneen käyttö tuli tiedon aika vähäiseksi tuolle raktorin käyttöön, eli tuli se palaaksi sähkökäyttöllä, sillä tehdään enemmistö puusta kuitenkin. Eipä sitä kannata turhaa seisottaa tyhjän pattinan. No sitten olisi Mersun printeri, kevyt kuorma-auto, 10 kuutio kippilavalla. Tämähän nyt sitten on meillä niin ollut hakkeja jossain polttopuitten kuljetuksessa ja vähän kaiken näköisessä käytössä. Tällä hetkellä silloin viimeksi haketta ajettu ja huomaa kyllä, että tuota hakepölyä muuten pakkaa aika hyvin joka väliin, että pian puhisteleminen taas. Ennen kuin saadaan sitten se tuo polttopuu käyttöön takaisin. Tällainen kalustoesittelyvideo nyt tällä kertaa, että nyt kierrettiin kaikki liikkuvakoneet läpi äkkeistään, mitä tulee mieleen. Tehdään taas yleisötoiveiden mukaan seuraavaa videota, kun ajankohtaisesti tulee toiveita joku esittää. Ja polttopuun matkassa video on tulossa ja hakevideota on tulossa, kun keretään vaan tekemään. Että vähän on tuossa hakeava pohja jo tehty, mutta on siinä vielä puuta haketettavaksi. Ensi viikolla olisi nyt luvattu 5 päivän polttajakso. Silloin toivon mukaan tehdään sitä haketta ja aika paljon. Ei muuta kuin hyvät viikonlopu kaikille katsojille.